No niin, terve ja huomenta. Tiistai huomenta. Näissä merkeissä ollaan. Kello on 5 aamulla ja... Kyllä on hauska. No, lunta tullut. Eilen nyt ei hirveästi tullut sen verran märkänä sitä varaa, että ei sitä jäänyt paljon mitään muahan ja kahoa silloin, että eihän tässä ole mitään häätteä. Tuulla aika kovasti kyllä iltaa kohti vähän vielä voimistui ja en sitten laittanut linkoa kiinni, kun ajattelin, että näin niin märkänähän nää tullu nää lumisatteet, ettei siitä jää mitään. Nyt ei on muassa varmaan 10 senttiä, jos ei enemmänkin. Ja ihan tukko on tuiskuttanut meidän pihatien nää molemmat peltokohat. Melkein täysin ummessa. Suorittaa, saapu näitä menemään lingosta läpi vai? Lämpötila on jossain 0,5, kun näytti lämpimän puolella äsken. Veikkoon, että ei mene lingosta. No, sain siihen vähän väylle. On kyllä yhtä taistelua tässä. Ei niinku lingosta läpi, ei millään. Välillä tupsauttaa lentää semmosia niinku tykin kuulia tuolta lingosta ja sitten kun ne lähtee kereemään siihen eteen, niin sit sitä suokkii veele siinä ja sit pursu vaan yli ja kovaa hiekkapohja. No onneks on kovaa tuo hiekkapohja, sen on ehkä ainut hyvää puoli tässä. Tuolla alla, ettei tarvi sullaa hiekkaa veele vielä kaiken muun lisäksi tuonne linkoon. Kyllä siinä nyt pääsee liikkumaan, katsotaan mitä sieltä tämän päivän aikaa sitten tullaan ja miten paljon. Ensi yönä se vissiin pakastaa enemmän ne kaiketi. Sitten ottaa tarkemmin, jos vielä tarvii. Kyllä tästä nyt pääsee ajaamaan. Kunnon märkeä paskoa, suoraan sanottuna. Siinä on perunoita. Potaattia. Kyllä lähteä istuttamaan varhaisperunat. Varhaisperuna istukseen. Ehkä ei ihan vielä. Ajattis tuo keppi näyttää lunta. Pikkasen vajaa 70 senttiä. Vähän aikaa varmaan vielä odotella. Pellekin makkoo sen. Matto saman värinen kuin pelle. Joo, meinasin tuossa jäänyt tuonne jääkaappiin näitä perunoita, niin nää vois heittää tuohon laatikkoon itämään ja viiä tuonne viileeseen paikkaan. Mut sit tässä on näitä muutama tämmösiä, missä on oikein isot nää ilut. Nää ei oo hyvät kyllä, nää on liian heiveröiset nää ilut, mut vois kokeilla ihan huvikseen. Heitten nää tästä vaikka 3 näitä perunoita, missä on vähän pienemmät nää ilut. Laitto ämpäriin multaan. Jätti tänne sisälle ne kasvamaan. Kahto tulloko niistä mitään. Nähän mennään muuten roski. Näissä on liian isot ilut jo uottu kessä. Ne ämpärihän pitäisi laittaa vissiin, jotta sorraa pohjalle ja sitten multaa ja sitten nuo perunat siihen. Ja ämpärin pohjaan tehdään reikä, että valluu ylimääräinen vesi pois. Mut tuolta nyt on pikkusen hankala, mistä sorraa ehkä löytyy. Niin, kävis hakke tuolta autotallista multasäkiä. Siellä taas olla viime kesäisiä puutarhamultasäkkiä. Niin hette vaan ämpäri multaa ja nuo perunat sinne ja kahto tulloko mitään. Jos ei tuu, niin ei tuu. Tää on ihan mahdotonta tää lumentalo. Ei niinku mitään tolokku. Se on mennyt aamulla vetästyyn tästä vähän, että pääsee liikkumaan. Ei niinku
niinku käsitte ennen, että miten tää voi työntää näin paljon. On niinku niin täällä. Ite tää lumi. Alkaa niinku käämi palaamaan. Tai onhan se palannut jo aikoja sitten. Tässä olisi tuota muutama säkki tuota. Multa. Ja tässä nyt mitään menetäkään. Jos ei ne kasva, niin sitten ne ei kasva. No, ne just ne, missä on isommat sidut, niin ne mennään muuten roskiin. Niillä mitään tiedä. Liian pitkään oli jääkaapissa, niin kerkes ruveta pikkasen nahistumaan ja hituja kasvamaan. Kokkeli se, että ämpäri. En tiedä, voisiko siihen laittaa siihen ämpärin pohjalle tuota hiekotussäpeli. Tai sit kokeillaan vaan ihan ilman mitään. Siinä vaan pitää olla hyvin maltillinen sen kastelun kanssa, ettei tuota kastele liiku. Sitten se ei hänenkaan onnistu. Nähän on jes. No, pitää viedä sisälle ja antaa vähän aikaa sulla. Oopa, ja tähän perunaistusta alkoi. Niin teijät mukaan tähän avuksi. En kyllä kehto pilata näitä ehjiä ämpäreitä, kuitenkin nää maksaa euron vaan, kun nää nykyisiä 1,5 euron porromalla reikiä pohja. Kokeillaan nyt, että nuokin on nuo perunat, nuo isommat, niin missäs ne jäi? Niin pitkä ituusia, että ne on pimmeessä idätetty, niin se on kasvanut vaan tuota pituutta. Eipähän siinä, jos ei ne kasva, niin fiskoo mäkkeen ja käyttää mulle vaikka kukkapenkki. Laitetaan pikkasen tuota hiekotussepeiliä pohjaan. Tullaanpahan ihan huivuksi tääkin kokkeen, kun muuten tosiaan roskista varaa nuo perunat. Luotan tää olla, että tää on ihan väärin mennä tää touhu. Laitellaan sitten, kun tuo pikkunen lumikerros sullaa, niin vähän ihan maahan kasvamaan ihan tuonne johonkin multa kassaan ihan harrastuksena vaan. Kyllä sieltä viime vuonnakin niin multa kassaan tekittiin vaan niitä puoliämpärillisten niitä perunoita. Kyllä sieltä jotain tuli. Laitetaan sinne joku 10 sentin kerros. Jos ne hyvinkin lähtee kasvamaan, niin se pitää sitten, se vaatii sitä mulla lisäilyä vähän. Jätetään siihen varaa vielä. Korona nyt ei ole onneksi kovin nirso tuosta kasvamisesta, eikä kasvupaikasta eikä mullasta. Ja nää on kuitenkin nää puutarhamullat, niin vissiinkin on jotain peruslannutettuja. Tää on 2 ämpäriä, siinä on 4 perunaa, niin molempiin 2.
Joo, siinähän ne nyt on mullat. Antaahan niihin nyt lämmiten nostaa vaikka tuolla. Eilen aamulla lämmitetty uuni. On kyllä aika kylmeetä muulta kuin ulkonta tuot. Antaa vaikka tunnen pari lämmitä sinne. Jatketaan sitten. Joo, keli ei kun hurjan oo ulkona. Lunta tuloa vaakatasossa ja lämmintä on nyt 1 aste. Märempään suuntaan tää muuttuu, mutta ihan mahdoton keli. Joo, lisäsin multaa vähän näihin ämpäreihin. Siinä nyt joku, olisiko siinä 15 senttiä reilu. En tiedä, onko tuo hiekotussapeli nyt hyvä vai huono sinne pohjalle, mutta se nyt siellä on. Enkä sitä pois sieltä ota. Olokuun tai hyvä tai huono, mutta... Eli muulattu siinä, niin laitetaan... Nyt per ämpäri, niin 2 näitä perunoita tuohon. Aika pinnalle. Nää saanut olla vaikka vähän pienempiäkin perunoita, mutta ne nyt on tämmösiä. Eikä tässä tosissaan, tässä ei mene iso rahaa hukkaan. Ämpärit säilyy ehjänä ja perunat olisi mennyt roskiin. Jos ei kasva, niin sitten kasva. Lisätään siihen mullat päälle joku 10 senttiä ehkä. Sitä päästään sitten jännittämään. Nousuuko sieltä mitään? Perunaistusta laakot. On se varmaan leiviuunikin tänne lämmittää. Kyllä tuo mahoton tuuli se jäähdyttää kyllä niin paljon. Miten meillä on perunat istutti? Vettä niskaan. Joo. Joo, pitää vielä nyt tuonne valoisaan paikkaan ja lämpimään. Tää on ihan normaali huoneen lämpö. Jäähän jännittämään seurailemaan. Eihän ne sieltä hetkessä nouse, että turha niitä huomenna on kahta, onko ne noussut. Mä en nähä siinä aikaa. Josko nousee ollenkaan. No, jääp nähtäväksi. Eli ne on siinä. Sitten tuossa on nyt nuo vähän paremmat itut. Ihan pienet itut on näissä, niin nää vien tuonne yläkertaan. Siellä on 1 huone viileempi. Siellä voi olla, olisiko 10 astetta vähän reilu lämmintä.
Ehkä 10 asteen hujakoilla se on valoisa paikka, niin nää viiä. Sinne kulman lukitulla ohjeessa kahtelin, niin valoisa ja viileä paikka. Että tosissaan ne... Tilanne on tää, lunta on ihan älyttömästi, että näinkö noita pääsyä. Toivon mukaan toukokuussa pääsis. Jossain vaiheessa istuttamaan. Kyllä se osaa kevät tulla nopeastikin hurahtunut lumeet pois. Vaikka se nyt antaa sitä lisää. Siellä on 70 senttiä varmaan. Aamun jälkeen tullut useampi sentti lisää. Kyllä se jossain vaiheessa, kun se kääntyy keväälle kunnolla, niin ne saattaa olla, että ne häviää sitä nopeastikin. Joo, siellä nuo, mitkä jäi jäljelle, niin itämään yläkertaan viileeseen huoneeseen valoisaa paikkaan. Ja ämpärit jätetään tänne lämpimään johonkin ikkunan luokse, niin jäähän sitten seuraille. En muista yhtään, miten nopeasti se peruna nousuu taimelle. Nousu on milloin nousu, tai on nousematta. Joo, se varmaan iltapäivällä pitää vetää sitä vielä noin lumeet tuosta. Ainakin nuo tuiskukohat. Huomenna sitten ehkä linkoilua tarkemmin se pakastaa. Tämmöset perunaistusta alkoi tähän aamuun. Aamupäivä. Palataan asiaan. Eikun morjesta.